Torstai on toivoa täynnä oli joskus todella huono sanonta, mutta ehkä torstai on tupla ykköstä täynnä. Mun nimi on Mikko Seppälä ja kaverina jälleen Lehtisen Hannu. Moro Hannu. Morjes, morjes. Joo, en ota kantaa tuohon sanontaan, mutta tupla ykköstä täynnä ainakin, jos ei muuta. Joo, ainakin tupla ykköstä. Monta asiaa, en tiedä missä lähtisi liikkeelle perkaa tämän päivän jaksoon, mutta kyllä mun on pakko lähteä tästä. Muistatko mahdollisesti, mikä oli viime viikolla mua eniten rangaistusasteikolle haluamani asia? Pitäisi olla ehdottomasti, pitäisi olla pitkä pelikielto. No, tai olikohan kumitikkojen potkiminen se? Kyllä. Joo. Jakso loppu, siis tavallaan 1,5 tuntia sen jälkeen, kun jakso oli julkaistu. Mulla tuli viesti, että kumitikan potkimiseen, niin Eleviksen kisoissa on äärimmäisen mukavalla ihmisellä, eli Pappa Soiniolla ollut tikka pohkees pystyssä, koska pelaaja oli potkassut kumitikkaa. No niin. Sehän on oikein hienoa toimintoa. Ihan mielenkiintoista olisi tietää, että mitä tuosta oli seurannut, että todennäköisesti pappa oli katsonut, että mulla on tikka pohkeessa, napannut sen pois ja ojentanut kohteliaasti sen heittäjälle ja jatkanut kirjaamista sen enempää reagoimatta. Kyseinen henkilö sai Eleviksen viikkokisoihin porttikiellon. No niin. Se oli ihan hyvä. Mutta joo, tämmönen ja en tiedä sit on tullut paljon puhuttua niin kuin ihmisten kanssa tässä viimeisen viikon aikaa, tullut paljon palautet. On ollut sille poikkeuksellinen viikko, että nyt niin kuin ihmisiltä tullut palaute ei ole ollut ihan yhtä suoraan kohdistettu ja semmoista niin kuin ilman mitään kehittävää, ja mä oon siitä iloinen. Mun on ollut tosi kiva, että se on ollut kehittävää palautetta ja ollut oikeastaan kehittävää keskusteluja just niin kuin liittyen esimerkiksi tähän uutisointiin, mikä me nostettiin, tai mä ehkä ränttäsin siitä eniten. Sä nyökyttelit päätä, että voidaan ehkä sanoa, että Mikko ränttää ja Hannu nyökyttelee, kun puhutaan tiedottamisesta. Kyllä mä sanotaan näin, että sä ehkä tartut siihen herkemmällä, mutta kyllä mä ton kyllä voin ihan yhtä lailla niin kuin käsisydämellä sanoa, että olen tismalleen samaa mieltä siitä asiasta, vaikka mä en välttämättä siitä meluakaan. Ja, niin mä tässä toki siis 6 tuntia jakson julkaisemisen jälkeen niin löytyi sitten tekoälyuutinen Joonas Masalins, mikä on kiva, että sitten se Joonaksesta tuli uutinen. Sen uutisen parasta anti oli ne osuudet, mitkä Joonas oli itse kirjoittanut. Joo, siis niin. Pääasia, että nyt tuli se uutinen. Mä en älä nyt kritisoi, kun nyt kehuttiin sitä, että se uutinen tuli, ja sitten mä kehuttiin sitä, että Joonaksen osio oli oikeasti hyvä siinä on tää niinku siis, jos mietitään taaksepäin tässä viimeistä 0,5 vuotta, mä kävin kuuntelemaan yhden jakson toukokuulta, koska me saatiin palaute, mikä oli ihan perusteltu palaute, että Paroni Halloweenfest ei ole ensimmäinen kisa, joka on tehty heittäjille. Kyllä, me tiedämme tämän ja me olemme omistaneet toukokuussa kokonaisen jakson ensimmäisellä tämmöisen meidän mielestämme heittäjille tehdyt kisat, eli Lapland Open. Ja itse asiassa Lapland Openin suhteen on itse niin kuin vielä tämän maailman pohjoisimman darts-välinekauppiaan Olli-Matti Niemen kanssa keskustellut, että hänen kautta saataisiin IDC-toimintaa vietyä myös ehkä sinne Lapland Openin tienoille. Että sehän on hieno turnaus, se on tehty pelaajille ja meidän ei ollut tarkoitus missään nimessä niin kuin dissata sitä hienoa turnausta. Mehän puhuttiin kokonainen jakso ja loppuviimeisen jakso ainut palaute oli meidän rakkaat vakikuulijalta, että mitä te naureskelitte sanoille Lappi. Joo. Se oli se jakso, kun me tunti kehuttiin Lapland Openiin. Ja palaute, mikä me saatiin, ei liittynyt millään lailla siihen. Mutta pointtina, Lapland Open
oli pelaajille tehty turnaus, me nostettiin se esiin. Nyt kun tuli tämä Baronin Halloween Open, mitä nostettiin paljon esiin, niin saatettiin johtaa varsinkin semmoisia kuulijoita harhaan, jotka ei ole kuunnellut kaikkia meidän jaksoja. Niin me saatettiin johtaa niitä harhaan. Ja sitä kautta niin kun, luotiin illuusio, että olisi poikkeuksellista. Niin joo, tämä on poikkeuksellista, mitä Baroni Halloween Fest on tämä Kanta-Hämeen Dancing kisa. Se on poikkeuksellista, mutta se ei ole ensimmäinen pelkästään pelaajille tehty kisa, vaan Lappi oli siinä parempi, joten tehdään tämä siis on palautteen pohjalta selventääksemme kantaamme näihin pelaajille tehtyihin kisoihin. Onko tämä niin riittävän monimutkaisesti selitetty? Joo, ja siis ennen kaikkea vielä se, että pitää palautteen antaneen henkilön kanssa keskusteltiin paljon muustakin, ja tämä ei ollut niin kuin missään tapauksessa niin kuin negatiivisena piikkinä annettu, vaan huomiona, ja kyllä se taisi olla itse asiassa, en niin tarkkaan kuunnellut, mutta se taisi olla minä, joka intopäissään sanoi, että ensimmäinen koskaan, ja ehkä pahoittelen sitä, että näin sanoin, paikkansa tuo ei pidä, kuten totesitte tuossa äsken, mutta ehkä se johtui siitä, että tämä oli taas niin siistiä, että tehdään niille pelaajille, niin into vei mennessään ja mun mielestä se on ihan se sama, kumpi oli eka, kana vai muna, kunhan se lopputulos on tämän suuntainen, mitä nyt ollaan tekemässä. Et hatunnosto molemmille kisajärjestäjille. Joo, ehdottomasti kaikkein tärkeintä tässä on huomioida se, että nämä molemmat tekee hyvää kaikille. Ja tässä täytyy muuten sanoa, en mä tiedä johtuuko se sit siitä, että kun mennään Jyväskylästä pohjoiseen tai itään, että ihmisillä on enemmän aikaa ja ihmisillä on enemmän järkeä. Ei kun mä saa sanoa ääneen, sori, mua kiellettiin kerta. Että ihmisillä on enemmän aikaa ja viitseliäisyyttä tuoda se kriittinen palaute. Ja nyt huomioikaa, mun äidinkieli on ruotsi. Ruotsin kielessä sana kritiikki ei ole negatiivinen eikä positiivinen, vaan voi olla positiivista kritiikki, ellei negatiivista. Eli se voi olla kumpi vaan. Niin korostan, minä en sano tätä negatiivista mielessä, niin sieltä kun se palaute tulee näiltä seuduilta, että kun mennään pohjoisemmaksi tai mennään idemmäksi, niin se sisältää aina hyvää keskustelua. Esimerkiksi niin kuin eräs entinen liigasihteeri, kun laittaa palautetta, vaikka mä en ole samaa mieltä, niin niistä muodostuu aina keskusteluja. Mä arvostan tätä. Samaa kuin tuolta Itä-Suomesta tulee palautetta. Tai sitten kun sä olit saanut nyt niin kuin palautetta tästä Lapland Open caseista, niin hitsi miten kiva semmoista keskustelua on käydä, jossa ei esimerkiksi arvioida sitä, että onko Hannun ruma tukka, vaan arvioida sitä sisältöä. Kyllä. Tänään on muuten, jos sattuu tulee videoklippiä tämän päivästä jaksosta, niin tukkaa huomattavasti paremmin kuin se oli viimeksi. Mulle tuli ihan puun takaa se viimekertainen klippi, että tämmöisiä tapahtuu, että jäädään seuraamaan mielenkiinnolla, mitä seuraa. Tosin ei se kyllä näköjään nytkään mintissä ole, kun tuosta kameran kuvasta katsoo. Eipä tästä naamasta komeita saa enää tekemälläkään, niin pistetään filtreitä kehiin, niin kyllä se siitä lähtee. Joo, mä soitan Marini Sannalle kysyä, mitkä on hyviä filtreitä. Mut nyt... Anteeksi. Mitä sä naurat? Ei mitään. Ehkä toi äskeinen toteamus vaan, että keneltä kysytty ja mitä, niin sai mut hieman huvittuneeseen tilaan. Mä nyt haluan vielä palata siihen jaksoon, missä me puhuttiin tästä kisasta silloin toukokuussa. Niin siinä jaksossa muuan co-hosti, eli sä puhut siinä jaksossa siitä, että liitolla oli ollut kokous, mihin sä et ollut päässyt, mutta siellä oli kuitenkin tuotu julki, että esimerkiksi tiedottamista parannetaan ja bla bla bla. Niin se osui silleen hauskasti, kun mä palasin siihen jaksoon ihan vahingossa ja ihan muusta syystä. Ja sitten löytyi tämmöinen kohta. Ja sitten niin kuin viestintää ja vastaavaa, kun ruvetaan miettimään, niin onko se parantunut? Onko yleisesti liiton näkyminen parantunut? Tämä oli itse asiassa hyvä huomio, minkä olit löytänyt sieltä, että onko viestintä parantunut. Niin
mun mielestä yhdellä osa-alueella on. Sitä on paljon enemmän ollut viime aikoina sitä viestintää, mutta tietynlainen suunnitelmahan siitä puuttuu edelleen kokonaan, että se on, edelleen tulee vähän sellainen, tämä nyt ymmärrän tekijät tähänkin, koska vapaaehtoistoimin suurimmaksi osaksi nämä tulee, mutta se, että kyllähän tossakin pitäisi jonkunlainen suunnitelma varmaan olla, että mitä seurataan ja milloin uutisoidaan ja mitä uutisoidaan. Ja jos niin kuin ajatellaan tosiaan, että aika isolla viiveellä esimerkiksi tuo Jonaksen Lakeside-paikka julkistettiin ja sitten tulee jotain paljon pienempiä asioita tosi nopealla syklillä. Että sellainen tietynlainen niin kuin punainen lanka puuttuu siitä kokonaan, niin se ei ole parantunut ainakaan mihinkään suuntaan. Määrä on lisääntynyt, laatu ei välttämättä. No joo, mä oon itse kaipaan vähän sitä viime vuoden tapaa, että esimerkiksi liigakierroksen jälkeen niin tuli uutinen, missä oli jotain muutakin kuin pelkästään Excelistä revitty 3 kovinta tehopörssi, mikä TP kuitenkin, mikä on, niin tämmönen lista ja sit vilisee kuitenkin kirjoitusvirheitä. Niiden määrä on ihan käsittämätön. Anteeksi vaan. Ja mä tiedän, monet, siis nyt ei pointtaa kirjoitusvirheitä. On sanottu joskus, että on psykopaatteja, jotka pointtaa kirjoitusvirheitä, vaan niin, enemmänkin puhutaan enemmän siitä, mitä sanot, että liiton viestintä, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että se aiempi viestintä oli parempaa viestintää, joka oli niukempaa, mutta sä tiesit mitä odottaa. Sä tiesit, että puheenjohtajalta tulee se tiedote just silloin näin monta päivää kokouksen jälkeen ja se on siellä sivuilla ja sä niin kuin tavallaan tiesit sen. Nyt ammutaan tosi isosti haulikolla, mutta se kohde ei olekaan se Duck Huntin sorsa Kasarin Nespelistä, vaan niin kuin nyt ammutaan haulikolla niin kuin kastematoja. Joo, ja siis tavallaan voihan se olla se sorsa, mutta sitäkään ei ammuttu haulikolla, että riittävän kaukaa kun haulikollakin ampuu, niin se luotisade on aika laaja, että tämä nyt nimenomaan niitä sivuosumia tarjoaa aika paljon tällä hetkellä. Mutta jäädään luottavaisin mielin odottamaan, jos tähän saataisiin se kultainen keskitie tämän entisen ja vanhan tai nykyisen välille, mikä sitten olisi sitä parempaa, jossa yhdistyisi toi sun nostama säännönmukaisuus ja selkeys ja sitten ehkä jopa tämä määrä, informaation määrä, niin jos ne saisi kulkeen käsikädessä, niin oltaisiin aika lähellä. Joo, ja en siis tosissaan osaa sanoa, kuka tästä vastaa tästä viestinnästä, että on pahoillani, että annamme kritiikkiä. Toivomme, että osaat löytää sieltä kritiikistä sen, mikä on niin kuin tavallaan se pointti, eli huolellisempi viestintäsuunnitelma. Että jos miettii niin kuin vaikka jotain niin kuin somemarkkinointistrategioita, mitä ihmisillä on, meitä ei kannata katsoa. Me ollaan siis 2 jätkää, jotka tekee pro bono podcastia ja suurin piirtein torstaisin julkaistaan. Joo. Niin älkää ottako meistä mallia, vaan niin kuin ammattimaisesti hoidetuista liittotason organisaatioista urheilumaailmassa. Joo, ja siis mä oon niinku ihan samaa mieltä, että ja korostan sitä, että tämä ei ollut kenellekään. Minä en myöskään tiedä, kuka uutisoinnista vastaa, onko niitä yksi vai useampi henkilö, mutta niinku lähtökohtaisesti on heitä yksi tai useampi henkilö, niin jos heillä olisi pohjalla isommalla päätäntälaumalla luotu strategia, niin se jo helpottaisi asiaa huomattavasti. Että mitä uutisoidaan, milloin uutisoidaan, miten uutisoidaan, niin pelkästään jo se loisi aika hyvän pohjan. No. Ja tästä
viestintään liittyen, niin mä kävin keskustelua yhden niin kuin todella pitkään dartsissa vaikuttaneen henkilön kanssa, jota myös arvostan. Meillä on löytynyt ihan kiva semmoinen luottamussuhde, kun me puhutaan keskenämme. Siellä oli just niin kuin puhuttiin esimerkiksi siitä, kun oli toi Radio Play-juttu, mikä linkattiin suomalaisiin dartsaajiin, missä oli niin kuin, että Harjo-valtainen tikka komentaa Teemu Harju legendaarisessa Älipälissä, ja Älipäli oli vedetty niin kuin noihin heittomerkkeihin, niin kuin, hei, nyt kun meillä on video, niin mä voin näyttää. Heittomerkit. Heittomerkit. Niin sit ensimmäinen kommentti tässä julkaisussa oli Alexander Palasessa. Ei mitään muuta. Siis, come on! Se on heitetty heittomerkkeihin ja sitä ei olisi kirjoitettu ihan hirveästi vihkoa. Se oli radiohaastattelu. Onneksi toka kommentti oli sitten jo, että hienoa Teemu ja 3 tikkataulua ja kaikkea, niin tämä kommentointitapa tavallaan, että jos miettii, mitä me viime viikolla pyydettiin, että antakaa meille matsku, jotta me voidaan puhua siitä, että miksi naiset on muka heikompia tai onko ne heikompia tai näin poispäin. Me pyydettiin matskua siitä, niin kuin siitä naisasiasta, että antakaa siitä naisasiasta matskuun, niin ruvetaan miettimään ja selvittää. Niin palautteet on ollut mallia. Naisilla on vääränmallinen lantio ja sitten vastakkainen palaute. No, eipähän pysty miehet synnyttää, koittakaa sitä. Niin kuin pitää siis palautteiden taso on ollut siis niin järkyttävän huono ja mä tiedän, mä en pysty synnyttämään. Enkä mä nyt ole mikään misogynisti, en mä siis dissaa naisia, mä en ole puolesta enkä vastaan niin kuin tässä darts-asiassa, koska mulla ei ole tarpeeksi tutkittua tietoa, mutta mä oon aina naisten puolella, mitä tulee niin kuin muuten naisasiaa. Mehän järjestetään kisat, missä naisilla on yhtä iso päävoitto kuin avoimessa sarjassa, niin ehkä kertoo. Mutta jos se palaute on tätä luokkaa, ja keskitytään aivan väärin asioihin, niin en mä tiedä, mitä mä voisin niin kun oikeastaan pyytää se enempää. Okei, mä tiedän, sinä joka lähdet se palautteen, että eipähän ole miehet yhtään vauvaa synnyttänyt, niin ei olekaan. Ja olen kiitollinen jokaiselle naiselle, joka on lapsia synnyttänyt. Te olette tehneet ihan järjettömän hienon työn. Se ei liity kuitenkaan tähän keskusteluun enempää kuin sekään. Niin, ja siis se ei myöskään liity siihen keskusteluun, että tulee niin kuin, no syytös nyt on väärä sana ehkä, mutta niin kuin viittaus siihen, että kun tällaista asiaa käsittelee, niin tulee viittaus, että taidat olla feministi ja woke-aatteen kannattaja ja ties mitä tässä. Ja niin kuin, kuitenkin mä niin kuin omasta mielestäni aika vahvasti toin sillä luupilla, mitä saattoi jotkut ihmiset jopa nauraa tässä viime viikon lähetyksen jälkeen, niin toin sen esiin, että niin kuin tämä kyseinen sääntö ja sen oikeellisuus, että mitä on, niin se ei kiinnosta yhtään, vaan tieto siitä, miksi mies on naista parempi. Ja nimenomaan tutkittu tieto. Jos näin on, niin näinhän se on. Mutta se ei voi perustua siihen, että musta tuntuu siltä. No nimenomaan. Me ollaan ihan täysin samaa mieltä Hannu tässä. Sitten joku kysyy, että onko Hannu feministi, niin siihen mä en ota kantaa. Mutta jos joku kysyy multa, että onko mä feministi, niin joo, kyllä. Mä kannustan ihmisiä tasa-arvoon. Mä kannustan siihen, että isät on lasten kanssa kotona ja annetaan naisten luoda uraa. Ja mä kannustan ihmisiä siihen, että puhutaan puolisoistaan kauniisti julkisilla paikoilla ja kohdellaan niitä kauniisti. Oli se puoliso mies, nainen tai vaikka niin kuin Irlannin setteri, niin ihan samaa. Mun on pakko tarttua tohon, koska mun mielestä, jos toi on sun mielestä feminismiä, niin sulla on hirveän vanhakantainen ajatusmalli, kun eikö toi on nimenomaan pelkästään tasa-arvoa? Se on se feminismin ensimmäinen aalto, mikä kannatti sitä tasa-arvoa. Ja siihen kyllä mä menen. Siis feminismi on hölmö sana, kaikki ismit on hölmöjä. Ylipäätään niin sä voit olla mikä tahansa ismi, niin aina niin kuin siis
ainut tämmöinen niinku ismi tai kultti tai usko, mikä on koskaan maapallolla vaeltanut, mihin voi vähän etäisesti niinku uskoa ja luottaa, niin on niinku viikinkin mytologia, mutta kaikki muu on ihan täyttä paskaa. Aivan niin. Miksi musta tuntuu, että mä oon joskus kuullut aikaisemminkin ton viittauksen tonne viikinkin mytologiaan, mutta onhan se siistiä. Onko sillä muuten joku ismi olemassa? En mä tiedä. Viikingismi. Viikingismi, se on enemmän semmoinen, että napataan tuosta noin viikkarin paatti alle, mennään päiväksi Tukholmaan ja pidetään bileet. Rai. Mutta niin, tämmöistä, mutta sitten se, mistä tässä keskustelin, kyllä se henkilön kanssa, kun puhuttiin tästä, niin ihmiset kommentoi ja puuttuu tai niin ottaa niin kantaa julkiseen keskusteluun, niin missä sanoisi, että myös se on niin outo, että hän on tarjonnut esimerkiksi viestintäapua liitolle, mutta liitto ei tarvitse. Siis pro bono viestintäapua. Aha. Erikoista. No. Kun ei, niin, no eihän mä nyt tietenkään tiedä viime aikojen tapahtumia, enkä ota tämän keskustelun oikeellisuuteen kantaa, mutta se, että mun mielestä kun on ollut monta vuotta jo kaikkeen perusteluna se, että asiat tehtäisiin paremmin, jos tekijöitä olisi enemmän, mutta heitä ei ole. Ja jos joku tarjoutuu ilmaiseksi tekemään jotakin asiaa, niin mun mielestä se on hyvin erikoista, että siihen ei apua tarvita. Jatketaan tästä eteenpäin. Ei niinku, tähän kannata jäädä sen enempää vellomaan. Sanon edelleen samaa, mitä olen sanonut tähän saakka muutenkin aina, että jos te lähetätte tämmöistä hyvää palautetta, niin ilman muuta sijoitetaan kantaa. Ja itse asiassa tuolla semmoinen kerho kuin Havurinne DC on Klaukkalasta, eli ei mikään hirveän iso paikkakunta ole kyseessä, pääkaupunkiseudun läheltä, niin sieltä tuli viestiä, että heillä on uusi Dart-seura ja heidän Superbox-potissa on rapiat 800 €. Okei. Ja kun potti siirtyy, niin 5 minuutissa oli seuraavan viikon viikkokisoihin 32 paikkaa täynnä. Heillä on siis 32 rajoitettu kisa. Mä menin kattoo tätä, niin täällä on ilmoittautumisjonossakin on 9 heittäjää. Tää on siis Kyllä. Havurin Darts Club HDC viikkokisat heitetään Jebulikses, Kuonomäentie ja 1 Klaukkala. 6 kappaletta taului, tuplakappi 30. päivä 10. kello 18.00, eli tänään. Tänään on 30. päivä. Ei oo kuin 29. Tänään on 30. Ei kun on 30. päivä, sori. Varmaan mä oon vielä kesäajassa, tosiaan. Saat kesäajassa. Tänään voi mennä sinne kattelemaan, josko paikka löytyy. Mutta on tämä ihan uskomaton. Mun mielestä nämä on niin kuin hauskoja, positiivisia tarinoita. Ja On. Tosin mulle on Havurinne DC jo ihan jostain muusta yhteydestä tuttu. Tämä liittyy erääseen nuoreen suomalaispelaajaan, jonka kohtasin tämän viikon maanantaina. Ja mä en kerro yhtään sen enempää, mutta tosiaan niin tämmöinen nuori herra tuli tavattua ja säväytti itseä suuresti Havurinne DC:n pelaaja, mutta mä en rupea asiasta höpiseen sen enempää, koska mä tiedän, että hän tulee näkymään jatkossa Suomen datskenessä ja hänestä puhutaan muutenkin. On varmastikin puheissa jossain vaiheessa tämä kyseinen Havurinteen heittäjä. Uskoisin tosi vahvasti näin. Hei, nyt kun puhutaan nuorista, niin mainitaan myös tähän, että kuinka monella suomalaisella on paikkaa Widmau Junior World Mastersiin Milton Keynesiin tammikuulle tällä hetkellä ansaittuna? Tällä hetkellä se on yhdellä heittäjällä. Kuka on tämä heittäjä, joka lunasti paikkansa? Julkaistaan tänään podcastissa ensin ja sitten julkaistaan se myöhemmin muualle. Saat kertoa. No
Tiukaksihan se meni ja siis siinähän kävi vielä niin, että mä tein vahingon ja kilpailijat, paikasta tiukimmin kilpailevat pelaajat laitoin kimpassa heittämään viimeisen JDC Challenge-osion ja 10 pisteen ero, joka siis on todella pieni, niin 10 pisteen erolla meidän Gibraltarin kapteenimme Nuutti Herttuainenhan tämän paikan lunasti. Joo, Nuutti tosissaan lunahti. Ihan äärimmäisen hieno juttu. Nuutti on tosi loistava tyyppi. Mutta nyt niinku, tavallaan, jotta me saadaan kuulijoille kontekstia, kuinka iso tuo 10 pistettä on. Niin se 10 pisteen ero muodostui siis JDC Challenge-nimisestä pelistä. Pelissä heitetään joka kerta sektorit 10-15. 3 tikkaa per sektori ja Shanghaista saat 100 lisäpistettä, muuten ihan vaan pistemäärä lasketaan. Sen jälkeen heitetään kaikki tuplat 1-20. Jokaisessa osumassa saat 50 pistettä. Sitten heitetään nappi. Napista saa 100 pistettä. Ja sitten heitetään sektorit 15-20 jälleen. Shanghaista 100 ekstra pistettä. Ja muuten lasketaan vaan pistemäärä, jonka siitä sektorista saat. Eli kuinka monta sektoria sitten? Siinä tulee niinku... Mun mielestä se on 12. Joo. 12. Plus sitten tuplat. Eli käytännössä se on 12 sektoria, kun sä heität. 3 tikkaa per sektori. Pienin sektori on numero 10, eli pienin osuma pistemäärä, jonka sä voit saada, on 10 pistettä. Kyllä. Sä heität 8 viikkoa. Joka viikko 12 sektoria. 12 kertaa 3 tikkaa. Eli sä heität 8 kertaa 36 tikkaa, joista mikä tahansa osuessaan sektoriin olisi vienyt sut ykköseksi. Joo, siis se on aika pieni ja sitten täytyy huomata, että kyllähän siellä niitä tuplaosumiakin on aina millin päässä, että se on myöskin yhdestä tuplasta, joka antaa automaattisesti 50 pistettä, niin sillä olisi kirkkaasti menty kärkeen. Eli tästä kilpailusta tuli ihan käsittämättömän tiukka. Järjettömän tasainen. Joo, siis ihan uskomattoman, että en olisi ikinä uskonut, että se päätyy tollaiselle erolle. Ja tosiaan niin kuin yhden sektoriosuman verran erotti tällä kertaa Onnin ja Nuutin Milton Keynsin paikasta. Ja tokihan Onni on nyt ensimmäisenä varapelaajana, että seuraava jaksohan alkoi jo tänä maanantaina Keravalla, missä kamppaillaan siitä toisesta paikasta. Ja siitä tuleekin mielenkiintoista, että mitä se seuraa ja tuo tullessa. Joo, varsinkin kun ottaa huomioon, että meillä tuli 3 uutta JDC-heittäjää. Joo, ja siis sen verran tiedän, että lisääkin on vielä tulossa aika varmasti, niin tästä tulee oikeasti aika jännää. Ja pakko sanoa, että oli muuten maanantaina aika pirun siistiä. Toki rupesi olemaan jo vähän kiire, kun paikan päällä 10 jätkää samaan aikaan treeneissä. Ja mikä hienointa, se asenne, millä sinne tullaan. Ne tulee sinne heittämään, pitää hauskaa, nauttiin. En voisi olla onnellisempi kuin mitä maanantain jälkeen olin, kun treeneistä lähdin kotiin ajelemaan. Se on ihan sairaan hieno se fiilis, kun on heittäjiä paikan päällä. Paikan päällä siinä tulee niin kuin, se saa itsensä tuntemaan tärkeästi. Se just, että ne junnut, kun ne tulee sinne, niitä on ja ne saa viikoittaista treeniä, niin mun mielestä se on hyvä asia. Että jos vaikka ei mitään muuta Suomeen tuotaisi, me tuotiin viikoittainen muukin treenaaminen junnuille ja joku varmasti jalostaa joskus tätä pidemmälle. Tehkö, ainakin on se alkusysäys saatu ja paljon. Siis tulee muuttumaan asiat vielä niin kuin tässä, me mennään siihen myöhemmin, mutta otetaan tähän väliin mainos, niin meidän ja Darts-kaupan yhteistyössä
tapahtuu paljon asioita. Yksi on semmoinen, että meillä on sunnuntaina järjestetään Bowling Corner Billiardissa Nurmijärvellä kello 14.00 tasoituskisat. Siellä on prosenttipalkintoja, jos tulee riittävästi osallistujia, eli saadaan 24 vähintään lauteille näitä maksavia heittäjiä. Meidän akatemialaiset on ilmaisia. Niin sitten siellä on myös se risteilypaketti palkintona. Tulkaa heittää Nurmijärvelle tasureita sunnuntaina kello 14.00. Sitten toinen asia on tämä Skolia, mikä... Ai niin se laite, joka on ihan saatanasta. Se laite, joka tekee sen, että lapset ei osaa laskea. Aivan, joo, se oli just se. Joo, mutta ei sorruta tällaisen analogian, koska mä just kritisoin muiden käyttämää palautetta, niin ei käytä se sama palaute, mutta Skoliasta voi olla montaa mieltä, mutta se on varmaa, että nyt ollaan solmittu semmoinen sopimus, että jokainen tämmöinen leasing Skolia ravintoloihin, että nyt puhutaan Skolia Prosta, ei puhuta Skolia Home 2, niin jokainen tällainen laite, joka hankitte Darts-kaupan kautta, tämän Tupla Ykkösen mainoksen puolesta tai JDCn kautta, niin jokainen näistä tuo junioreiden niin kuin JDC Finlandin toimintaan suoraan riihikuivaa rahaa. Joo, se oli aika hieno uutinen kuulla tässä tällä viikolla, että tällaista tulee tapahtua. Mä kuulin se sulta. No niin, mutta mä en kuullut sitä sulta. Niin se oli hieno kuulla tämä uutinen tällä viikolla, kun sen itse kuulin yhteistyökumppanin taholta, että tämmöinen nyt mahdollistuu. Niin olihan se aika hiton siistiä, että kaikki ei tarvitse tulla sun tai sun paremman puolison lompakosta, että saadaan vähän toiminnalle tukea. Ja ajatellaan nyt vaikka sellaista, että nythän on ilmaisia kisoja, joissa näissä junnukisoista ei makseta varsinaisesti rahallista palkintoa, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että jossain kohtaa sekin voi olla mahdollista. Niin, tässä puhutaan siitä, että se menee näille junioreiden toimintaan tämä sitten eli Darts-kauppa tosissaan lähtee vielä isommin meidän yhteistyökumppaniksi, mikä on äärimmäisen hieno asia, joka tarkoittaa siis sitä, että Darts-kaupan kautta jos hankit ravintolaasi tai keilahalli tai mihin tahansa Skolia Pro-laitteen, niin siihen on järjettömän hyvä leasing-tarjous tällä hetkellä tarjolla. Mikäli tämä asia kiinnostaa, niin voi tulla esimerkiksi sunnuntain Nurmijärvelle juttelemaan mun ja Hannun kanssa asiasta tämän hihasta. Voi pistää sähköpostia info@jdcfinland.fi, siihen sähköpostiin mä ja Hannu molemmat päästään käsiksi. Ja sitten voi kysellä myös suoraan Darts-kaupan, mutta siellä on pojat on aika kiireisiä noiden biljardiasennusten kanssa. Niin pistäkää korvan taakse, pistäkää koodiin. Mä uskon, että tämä Skolia-kauppa, kun sä saat sen Skolia Pro sun ravintolaan vaikka useamman kappaleen ilman alkupääomaa, niin se on aika kiva tapa tukea junioriurheilua. Niin, kyllä. Ja sitten kun ajatellaan nyt vielä, siis sä sanoit on silleen hienosti, että ilman alkupääomaa. Mut on toi nyt mun mielestä aika hassua, että 2 tonnin laite ja sitä ohjaavat tabletit ja näytöt ja muut, niin se ei maksa mitään siinä alussa. Että joku tulee vielä ja laittaa ne paikalleen. Joo, ne tullaan laittaa paikalle, ei tarvitse sitä asentaa, niin silleen aika siisti juttu kaikin puolin. Mutta hei, tässä itse asiassa hyvä aasinsilta siihen. Ilmaisit äsken tuossa meidän sähköpostimme. Tuollahan Facebookin ryhmissä on kyselty, että mikä on se palautekanava meille päin. Niin se, että toki varmaan voidaan sanoa, että kyllähän me luemme tätä palautetta, mitä tulee suomalaisten dartsaajien meidän kommenttiketjuille. Ei lue. Siis, no, minä luen, mutta mä en vastaa. Niin ja se saattaa mennä vasurilla, mutta lähtökohtaisesti se, että esimerkiksi juuri tuo äsken mainitsemasi sähköpostiosoite on keino olla yhteydessä. Joo, ja kaikille myös tuolla Metan niin kuin
Business-suiten Messenger-osiossa, niin siellä mä luen viestejä ja vastaan niihin, mutta oman mielenterveyteni vuoksi olen sulkenut kaikki somekanavat ja kaikkien somekanavien ilmoitukset. Se on rauhoittavaa, kun voi mennä illalla nukkua ilman hirveä kierroksilla ja halailla omaa puolisoa vähän rutistella kovempaa ja sitten sen jälkeen. Mä menisin just sanoa, että eikö sä mukaan ole kierroksilla silloin, kun sä rutistelet sun omaa puolisoa? No joo, mutta siis voi mennä nukkuun. Se katsotaan hyvä tosi TV. Me ollaan katsottu Love is Blindia tosi paljon. Ja jonain päivänä, kun mä voitan lotos 60 miljoonaa euroa, niin mä aloitan Suomen Love is Blind-kauden ja tuotan ja ohjaan ja juonnan ja kaikkea. Se on maailman paras TV-ohjelma. Kannattaa katsoa. Mistä se näkyy? Siis Netflixistä, eli siis maailman paras TV-ohjelma ikinä, Love is Blind. Tämä ei liity mitenkään dartsiin, mutta Ensitreffit alttarilla ohjelmassa oli dartsiheittäjä. Miksi hän katoo näitä ohjelmia? Mikä mua vaivaa? Niin, no mutta siis huomasitko sä mitä mä vastasin, kun sä sanoit, että Ensitreffit alttarilla oli darts-heittäjä, niin mä vastasin, että joo, niin oli. Niin, totta. Niin. Totta. Ja siis mulla ei ole Netflixiä, niin mä en ole voinut katsoa tuota Love is Blindia, mutta... Ja täytyy sanoa, että siinä Ensitreffit alttarilla kaudessa, niin se dartsiin heittävä Vantaalainen Sälli, niin se on kaikkein tasaisin henkilö koko kaudella. Se on kaikkein niin kuin, siis seesteisin ja itsevarmin ja rauhallinen. Siis se kaveri, mä en tajua, miten se voi olla niin zen. Johtuuko se siitä, kun se heittää dartsiin Vantaalla? Ei kai siinä paljon vaihtoehtoja ole. Siitähän se johtuu. Pakko olla darts, koska klubi kannattaa, että ei ole seesteisiä eikä fiksui. Jaha, me ei sanottu ääneen. Ei sanottu. Mä tunnen monta klubikannattajaa ja klubikannattajia, ei, niissä on ihan yhtä hyviä ihmisiä kuin kaikissa muissakin, ei mitään. Mun mielestä on kiva, että ihmiset laittaa aikaa urheiluun. Vähän menee taas tämmöiseksi niin sivujuonteille. Mutta tässä on puhuttu nyt tosi paljon, vähän rönsylevästikin erinäisistä asioista, mutta just palautekanaviin liittyen, niin sähköposti, sitten ne, ketkä pystyy, tietää, niin voi soittaa. Kyllä mä vastaan puhelimen tai sitten toi tupla ykkösen Messenger. Omaakin Messengeri mulle saa laittaa, mutta sitä mä seuraan tosi paljon huonommin, et en mä niinku... Olen kokenut, että se ei anna niin paljon, mitä se ottaa, jos se ei koordinoi tätä toimintaa, kun sitä palautetta tulee kuitenkin aika paljon ja pääasiassa mukavilta ihmisiltä. Joo, tuossa sä olet kyllä ihan oikeassa, että todennäköisesti olisin tehnyt saman ratkaisun, jos ei mulla joka aamu olisi tyhjää aikaa suurin piirtein kello 6.30–09 asti, että mä en oikeastaan tiedä, mitä mä siinä kohtaa järkevästi tekisin, niin silloin on hyvä aika lueskella ja vastailla ihmisten viesteihin, että siksi mä oikeastaan luen, että se on mulle vähän niin kuin ajan kulua tietyllä lailla siihen aamun hetken. No, toki voisi juoda vain kahvia ja lueskella vaikka uutiset edelliseltä päivältä, mutta ei sekään tarjolta kauheasti nyt niin kuin tällä hetkellä valtamedioissa kauhean mielekästä on. Niin. No ei. Tässä on. Kuitenkin arvostan kaikki palautteet. Kyllä sä nyt kerrot mulle palautteita, mitä ihmiset tulee. Esimerkiksi Hökkien palaute, mikä otetaan nyt käsittelyyn tässä. Me viime aikoina puhuttiin VDF- ja PDC-sääntöeroista ja tällaisista. Ja itse asiassa puhutaan kahdesta näkökulmasta. Ensin puhutaan siitä, joku laittoi tuonne suomalaisiin dartsaihin sen viestin, että se bulliheitto pitäisi tapahtua siinä lavalla kameroiden edessä, niin ootko puolesta vai vastaan? Vai päinvastoin, vai mitä sä oot? Niin. En mä tiedä, onko se loppu. Siis vaikka se bullin heitto kuitenkin nykyaikana on tosi ratkaisevassa osassa, koska aloitusedun merkitys on suuri, niin siinä voi pahimmassa tapauksessa käydä niin, että sankarit latelee sitä keskustaa vaikka 20 minuuttia putkeen ja kyllä se aika tylsää lopulta on seurata, kun se osuminen on mitä on, niin kyllähän se on valvotusti ehkä siellä takatilassa ihan ok suorittaa sen takia, että aikataulut pysyy. Et oikeastaan se on ainoa syy, minkä takia
minkä takia siinä on järkevää heittää se siellä mun mielestä siellä piilossa näin nopeasti ajateltuna. Mä en ole pohtinut sitä isosti, mutta tämä oli tällainen niin kuin nopea aivoitus, että pahimmillaan se voi aiheuttaa aika suuren viiveen, jos sitä ruvetaan tahkoamaan siinä lavalla. Okei, mä en ollut ajatellut niinkään. En tiedä siis, mitenkä noita venähtämisiä tapahtuu, mutta voisi tosiaan olettaa, että kun nuo isot pojat kuitenkin heittää aika hyvällä prosentilla sinne vähintään vihreeseen sen tikan, niin siinä voi äkkiä kestää. Niin mä itse olen täysin sitä mieltä. Tämä on taas henkilökohtainen mielipiteeni, jolloin se on täysin oikea minun näkökulmastani, mutta mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että sitä silmää ei missään nimessä pidä heittää siinä lavalla. Ei missään olosuhteissa. Se ei tuo mitään lisää siihen peliin. Se saattaa jopa pahimmillaan rikkoa niiden heittäjien valmistautumisen ja rytmin. Koska nehän menee sinne lavalle, ne heittää ne 6 kylmää, onko se 9 kylmää, mutta kuitenkin ne menee, tulee walk on song, sä menet sinne lavalle, sä otat yleisön, sä aloitat keskittymisen, sulla on hirveä niin semmoinen lataus päällä, otat vähän huikkaa, sit sä menet siihen, sä saat heittää ne tietyt kylmät, sä oot suunnitellut ne valmiiksi sun päässä, että miten sä heität. Tosi monella pelaajalla on erilaisia kylmiä, mitä ne heität. Joku heittää tupli, joku heittää pelkkää nappia, joku heittää silleen, että kohdistaa tauluun tyyliin just, että niinku tupla 6, tupla 11 nappia ja näin poispäin. Niillä on niinku moni eri juttuja. Sitten Peter Wright heittää niinku jokaisella tikkasetilla eri triplaa, mitä mutta se oli ihan vitsi. Kyllä se, niin se rikkoo sen keskittymisen ja valmistautumisen, sen niin pelin alun totaalisesti, jos siihen tulee elementti, jota ei voi ennakoida, jonka pituus on. No sä puhuit, että pituus voi olla ihan mitä vaan ja se vaikuttaa, niin kuin tavallaan sä joudut aloittaa uuden latautumisen sen jälkeen, kun sä tiedät, kumpi sen peli aloittaa. Joo, tuossa on itse asiassa hyviä perusteluita. Mä nyt tosiaan, kun en asiaa ehtinyt pohtimaan etukäteen yhtään, tämä aihe tuli ihan yöstä, niin kyllä mä ostan noi ihan samat ajatukset. Ja sitten kun mä käännän vielä sen toisen puolen, niin kyllähän noi lavapelit, niin eikös niitä pelata yleisölle? Niin mitä se lopulta antaa sille yleisölle, että 2 heittäjää käy heittämässä sitä keskustaa? On se sitten molemmat 1 tikka tai heittää ne molemmat sitten 50 tikkaa, niin ei se ole se pelin idea, niin se, että jos siellä olisi takahuoneessa joku mahdollisuus sumplia asioita, että se ei olisi virallista, niin sitten se tarvitsisi tuoda siihen lavalle. Mutta mä en näe kyllä kans, jos ihan suoraan sanotaan, niin ei ole mitään järkeä, että se heitettäisiin siinä lavalla. En mä näe yhtään järkevää syytä. No en mä kans ja näe, ja just se, kun siis nykyään vielä silleen, että siellä lavalla, tai siis lava alla takahuoneessa heitetty niin kuin keskustaheitto, niin se jopa näytetään PDC-TV-lähetyksissä, että kun se voitti. Joo, niin, just näin. Sä saat siitä sen draaman kauden. Mä lähtin siihen. Sitten mennään siihen toiseen kysymykseen, mikä on mielestäni hyvä, koska tavallaan mehän mennään niin kuin vastakkaiseen suuntaan, kun mehän ei olla VDF-alla, me ollaan PDC-alla, mutta me heitetään meidän kisoissa aloittaja aina lähemmäs keskusta, koska me halutaan käyttää aikaa siihen keskustaheittoon. Ja se on VDF-sääntö, että lähemmäs keskustaa. Minkä takia Suomessa niin monissa kisoissa noudatetaan muuten VDF-sääntöä, mutta sitten on se hemmetin tylsä, pitkäveteinen keskustan heittokilpailu, joka on niin siis varsinkin nyt, kun on tullut ihan hitokseen jengiä lisää, niin saattaa niin siis mennä helposti 12 tai 15 tikkaa ennen kuin kumpikaan osuu edes ekan kerran vihreeseen. Joo, ja siis mä voin oikein itse asiassa melkein hävettää jo sanoa, mutta mä olen itse ollut osallistumassa sellaiseen peliin, joka oli itse asiassa ihan Rodarts Finlandin järjestämä Masters-kilpailu joskus vuonna X ja Y, ja erään alkulohkon vastustajani kanssa niin me heitettiin lähes 20 minuuttia keskustaa ennen kuin itse peli alkoi. Ja mä voin sanoa, että
ainoat tikat, jotka osui siihen keskustaan, niin oli tämän 20 minuutin aikana 2 viimeistä tikkaa, eli molemmilta 1 tikka. Minä heitin ulkopihan, kaveri heitti silmän. Kaikki muut oli ohi keskustassa 20 minuuttia. Niin. Siitä on kiva lähteä siihen peliin. Mutta joo, toi ei varmaan ollut se sun pointti siinä jutussa, vaan lähinnä mä olisin aistivena, että tuossa oli joku jännä juttu, että miksi te tehdään ristiin. Niin miksi tehdään ristiin? Miksi ei voi Suomessa heittää niinku tavallaan sen liiton mukaan, joka on niinku sun pääliitto, tai siis se sun yläpuolella oleva organisaatio, niin miksei? Joo, ja siis niin pääosinhan kai vissiin olisi fiksua, että ihan yleisellä tasolla noudatettaisiin niin sen oman kattojärjestön säännöstöä muutenkin, eikä lähdettäisi tekemään omia visioita, että otetaan vähän sieltä ja vähän tuolta, ja sitten kun onkin käsittelyssä se, että tuleekin joku ongelmakohta, mitä ei välttämättä selitä kummankaan sääntö täsmällisesti, niin sitten mietitäänkin, että mitä sääntöjä tässä nyt sitten noudatetaan ja miten toi menee oikein. Ja sitten kun siihen otetaan ennakkotapaukseksi tilanne, joka on tapahtunut eri lajiliiton alaisessa kisassa ja tehdään päätös sen takia, niin se voi johtaa aika mielenkiintoiseen lopputulokseen. Viittaan tässä tähän katkenneen terän asiaan, mikä on tapahtunut, niin kyseinen tapahtumahan ratkaistiin sillä, että kun PDC:ssä ei näin toimita ja PDC:n puolellakin se taitaa edelleenkin olla tuomarikohtainen asia, miten siihen reagoidaan, vai onko siihen tullut jo muutos? Mä en ole ihan varma. PDC:ssä mikäli terä katkee ja terä jää tauluun, niin se on pisteet sen mukaan, missä se terä on. Okei, eli se on päivittynyt, koska jossain kohtaa yksi näistä, mä nyt en muista kuka tuomareista tämän laittoi tämän videon aiheesta, että se saattaa olla ihan tulkinnanvaraista riippuen siitä, kuka tuomari on kyseessä. Juu, se on totta, mutta kukaan tuomari ei ole sen jälkeen niin kuin sanonut julkisesti, että hän hylkäisi sen, kun se yksi tuomari menee tekemään sitten julkisesti asiaa. Joo, ja siis kun en mä niin kuin muutenkaan näe siinä mitään järkeä, että jos se on selkeästi todennettavissa, että se tikka kerta kaikkiaan osuu sinne, niin miksi se ei ratkaisisi. Ja kyllähän tämä on niin kuin SDL-osaltakin muuttunut. Sitä en tiedä, että mikä on, niin kuin, onko VDF-sääntö päivittynyt tuon osalta. En ole seurannut itse asiassa, en tiedä. Mutta siis tämä oli vain niin kuin esimerkki siitä, että kyllä ne kai vissiin ne säännöt pitäisi olla aika yksi yhteen. Ja jos siitä jotain poikkeuksia on, niin mun mielestä ne nyt sit pitäisi olla tosi selkeästi sitten kirjattu johonkin, eikä jättää mitään kysymysmerkin mahdollisuutta. Mutta sitten päästään siihen, että Suomessahan poikkeaa paljon muutenkin asiat VDF-jutussa. VDF:ssä joukkuekilpailu heitetään pelaaja per legi. Suomessa heitetään pelaaja per ottelu. Sitten VDF:ssä esimerkiksi Mastersissa, joka on niin kuin toiseksi arvokkain turnaus, niin heitetään alkulohkot pooleissa. Suomessa ei heitetä missään arvokilpailussa alkulohkoi poolissa, niin ja nyt joku sanoi tähän, että PDF Masters järjestää, mutta se organisaatio ei ole meidän liiton organisaatio, eikä se ole myöskään mikään avoin kisa, eikä mitään. Niin siis se on ihan puhtaasti mielivalvalla. Siksi toisekseen kyseinen organisaatio säännöistä puhuttaessa, niin hehän noudattaa PDC-sääntöä. Että hehän, sehän on... Joo, en ota sekaan, mutta siis pointtina on se, että kun halutaan perustella jotain, mitä Suomi tekee, niin halutaan perustella se niin kuin hyvin päin, niin haetaan verrokki PDC:ltä, mutta sitten kun halutaan perustella toista asiaa hyvin päin, niin haetaan verrokki VDF:ltä, koska joo, totta, PDC:n maailmanmestaruuskisoja ei heitä alkulohkoja poolissa, mutta heitä settipeleinä, niin Suomessa ei heitetä SM-mitalleista pooleissa, koska ei heitä PDC:lläkään. Ja sitten taas toisaalta niin järjestäen aina VDF:llä esimerkiksi junnuille tulee paljon pelejä, kun ne osallistuu kisoihin. Suomessa edelleen uskotaan siihen, että junnuilla suoraan kappii ihan liian usein. Joissain paikoissa on tullut sitä pooliajattelua, mikä on tosi kiva juttu, mutta ihan liian paljon sitä suoraan kappii. Mä ymmärrän Högströmiä, minkä takia hän esittää sen kysymyksen, että voisiko olla selkeää. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että toi on ihan perusteltu kysymys ja ihan varmuudella
se olisi järkevää, että se toimisi hyvinkin selkeästi niin, että kun kerran heitetään lajiliiton X alla, niin silloin myöskin säännöt menee 1:1. Ainakin niin kuin tosi isosti. Et toki niin kuin kansalliset asiat niin voi vaikuttaa tietyllä tapaa joihinkin pieniin nyansseihin, mutta niin kuin ne päälinjat, niin kyllä ne pitäisi olla aika lailla samat. Pitäisi olla ehdottomasti. No, mutta en mä tiedä, tänne enempää me ei voida käsitellä tätä asiaa, koska me ollaan päättävässä asemassa tavallaan vaan olen täysin samaa mieltä Högströmin kanssa, että säännöt pitäisi olla niin kuin selkeät. Sitten jos mennään tästä eteenpäin, mulla oli joku tosi hyvä analogia, minkä takia mä halusin ottaa tämän Högströmin jutun tähän jotta pääsee eteenpäin. Että arvaan, muistaako mä sitä analogiaa enää. En tietystikään. Alkavaa dementia ihan selvästi. Ei. Tässä on kaikenlaista sattuu, mutta en mä tiedä, onko dementia nyt ehkä ihan päällimmäisenä vielä. Voi olla hyvin mahdollista. Dementiakin on tulossa tässä pikkuhiljaa. Niin. Mitäs tässä on tämmöinen ihan täysin, mitäköhän minun piti, Hannu, sinulle sanoa? Minä en kyllä nyt sen verran vähän hallitten ajatusten lukemista, että en kyllä yhtään tiedä, mihin sä olit matkalla, mutta oliko meillä muuten tarkoitus tänään unohtaa viikon pelaajanostot kokonaan, että on tää tämmönen spesiaalijakso vai onko se vielä tulossa? Kun mehän ei sovittu tällaista asioista nimittäin etukäteen yhtään, vaan taas lähdettiin lennosta perinteisesti liikkeelle. No sehän se oli se asia. Pelaajanostot. Aha. Hyvä. Miten toi aasinsilta olisi johtanut pelaajanostoihin? Sen mä kyllä vielä haluaisin kuulla, mutta se ei ole ehkä nyt järkevää, kun katsoo laskuria, mikä meillä juoksee. Niin mennään aiheeseen mieluummin, kun kuunnellaan se selitys. Joo, mennään aiheeseen. Eli pelaajanostot tälle viikkoon, niin sä saat aloittaa tällä viikolla. Joo, siis itse asiassa mun pelaajanosto lähtee siis... Korostan sitä, että tässä tapauksessa näitä pelaajia voisi olla useita, mutta tartuin ensimmäiseen löytämääni sellaiseen, kun lähdin kahlaamaan vaan tästä päivästä taaksepäin olevia asioita. Ja ensimmäinen, joka törmäsi silmään, ja valikoin sieltä tasoituskisoja ja sitten rupesin katselemaan tuloslistoja. Ja koska BSM on ihan tässä nurkan takana, niin mä tarkoituksellisesti rupesin pongailemaan heittäjiä, jotka on ihan niin kuin just pelaajaoikeuden mukaisia heittäjiä. Eli tasoitus on siellä 668 ja alapuolella lukemissa. Ja syy miksi näin, niin rupesin pongailemaan heittäjiä, jolla on juurikin tämän laatuinen tasoitus ja sitten selkeä ylitys tasoituskisoissa siihen omaan tasuriin, koska se on niin helppo löytää. Tokihan noita varmaan on kovempiakin ylityksiä ihan normikisoissakin, mutta ne olisi niin hirveän työn takana kaivaa tuolta. Niin juurikin tämmöinen pelaaja tuli vastaan sieltä, jolla oli tasoitus 662. Joka tarkoittaa sitä, että hänen yhden tikan keskiarvonsa hän on silloin karvan alle 20, joka on tämä niin sanotusti tämä P-raja. Ja rupesin katteleen, että niin, että se on kuitenkin yhden viikkokisan tuossa rykässy reilusti, ei voi sanoa reilusti päälle, jos on 63 vähän päälle on 3 tikan keskari, niin se on pikkasen yli 21 on silloin, mutta yhden pinnan korkeammalla pistemäärällä per tikka kuin mitä on tämä nykyinen tasoituksen muodostuminen. Ja sen lisäksi siellä oli kisassa mukana muutamia yli 40 tikan legejä, kun vähän tupla rupesi kangertaan. Ja se, miksi tämä
jäi mulla itselle mieleen oli juuri se, että nämä on niitä mulle kiinnostavia pelaajia, kun BSM tulee. Koska jos sä heität selkeästi, pystyt heittämään kisan selkeästi yli oman tasoituksen ja oot P-kelpoinen juuri siinä rajalla ja sen lisäksi sit kun ne tuplatkin napsahtaa, niin noi on niitä potentiaalisia kisan voittajia, siis suurimpia potentiaalisia kisan voittajia. Ja tämä kaveri Vintti DC:n viikkokisat kävi tuossa tiistai-päivänä haalimassa kotiinsa puhtaalla pelillä 662 tasoituksella Vintti DC:n oma heittäjä. Ja kyseessä on Pekka Huru, ihmisestä en tiedä yhtään mitään. Siellä olisi ollut pari muutakin kyseisessä kisassa, muun muassa yksi kaveri veteli First Nine keskarilla 74,8, hänen lähtöpisteensäkin oli 637. Tämmöinenkin on ihan mielenkiintoinen, mutta hän seurasi vielä vähän enemmän tuplia, toki veti 157kin poikki. Mutta lähtökohtaisesti joo, nyt mun nosto on Pekka Huru Vintti DC tästä syystä, koska hän tulee olemaan ja hänen kaltaisensa tulevat olemaan niitä pelaajia, joita mä BSM aika viikonloppuna seuraan. Ymmärrän hyvin, ja jos hän osallistuu. Joo, siis sitähän me emme tiedä, osallistuuko vai ei, mutta hän ja hänen kaltaisensa ovat niitä. Joo, toi on tosi hyvä nosto ja Vintti DC, se on musavintti, eikö se ole tuolla Oulussa? Jossain siellä pohjoisen suunnilla se on. On kehuttu, että on kiva paikka, että siellä on toi Moilasen Teemu on mun mielestä ainakin jollain lailla joku puuhastelija, niin kyllä siis hieno nosto ja pitäisi mennä sen musavintille käymään. Pitäisi saada aikaiseksi lähteä Ouluun heittää tikkaa. Olisi joskus aikaa, niin sinne lähtisi kyllä, mutta se olisi tosi mielenkiintoista. Mä en ole itse asiassa käynyt koskaan siis edes Oulussa asti heittämässä. Ellei mä nyt ihan väärin. On mä kyllä joskus. No en mä tiedä, ihan sama. Mutta joo, oli siisti lähteä. Viikon kiertue käydä kattelemassa pohjoisen kisoja, niin heti kun mä rikastun, niin sinnehän mä lähden. Hei, ennen kuin otan mun nostoon, niin BSM semmoinen maininta, että tänä vuonnahan B-osallistumiskelpoisia on vähemmän kuin viime vuonna ja selkeästi vähemmän tämän uuden tasoitusrajan takia. Joo. Arvaa, miten se on vaikuttanut BSM-osallistujamäärään. Ne osallistujamäärät on yllättävän korkeita. No siis nyt jo. Kisoihin yli viikko aikaa, niin nyt jo avoimessa sarjassa saman verran heittäjiä kuin viime vuonna oli tuolla Ikaalisissa, niin kyllä sillä paikalla vaan on merkitystä. On. Siis mä olen ihan samaa mieltä, että jos tämä kisa tällä formaatilla oltaisiin viety hankalampaan sijaintiin, niin ei varmuudella olisi tätä määrää heittäjiä kuin nyt on. Että kyllä tuo pääkaupunkiseutu on sellainen, mihin pääset jokaisesta paikasta aika helposti, että tietysti pohjoisesta tulee matkaa, mutta aika moni sieltä sitten, jotka lähtee lentäen, niin ei ne välttämättä halua sitten lentokentän jälkeen lähteä vetämään 200 kilometriä johonkin suuntaan, vaan mielellään sen jälkeen lähellä. Mutta sen verran vielä sanon, että tosiaan 251 on nyt määrä ja oliko toissapäivänä kun katsoin, niin oli 220. Et koko ajan tulee hyvin lisää avoimeen sarjaan, tai siis kaikkiin sarjoihin, mutta hienolta näyttää toi määrä. Joo, hieno näyttää. Samaa mieltä olen itsekin ja tulee lähdettyä paikalle että sai jo Angervistolta haasteet, että haluaa heittää mua vastaan BSM, mutta heitä ennemmin Lehtistä vastaan, koska saat enemmän haastetta siinä pelissä. Mut, joo, tää pesäpallo ja Angers, joka oli mun nosto silloin kerran. Joo, sain kyllä kiinni. Yes. Toi mun nosto, niin täytyy sanoa, että mä en ihan täysin tiedä. Myönnän. Mä osaan myöntää tietämättömyyteni. Mä en ihan täysin tiedä,
miten, miksi, millä perusteella ja mitä on tapahtunut. Tapahtunut. Jaa. Mutta jos joku onnistuu heittämään itselleen kansainvälisestä kilpailusta, MM-sarjasta, mitalin, siis MM-mitalin, mikä on järjettömän kova juttu, ja sä oot kuitenkin Suomen listoilla B-sarjalainen. Joo, nyt mä tiedän mihin suuntaan me ollaan menossa. Että niin, onhan se nyt, siis mä olisin ihan hirviö, jos mä nostais, tai me oltais hirviö, jos meidän podcast ei nostais tällaista suoritusta, mutta mun nosto on, ihminen, jota mä en koskaan tavannut, olen saattanut joskus nähdä, en tiedä, mutta 515 tasoituksella naisten sarjaa paukuttava Päkkidartsin Maria Pajala, joka on voittanut pronssimitalin tuosta IDF for Championships, eli toi soft dartsin maailman mestaruuskisoista. Ihan järjettömän hieno juttu. Siis se on ensimmäistä kertaa, kun koskaan Suomi saa mitali ylipäätään soft dartsista. Niin. Mutta eikö kyseessä ollut parikisa? Joo, pareina. Joo. Pareina ja parina oli, mutta mä voisin parin nostaa, koska mä oon nostanut sen jo. Eli Kallio Annun parina. Joo, mutta kyllähän niin, hänet mainitaan, nimenomaan. Mutta ei tulos siihen. Mutta tosissaan niin Anu ja Maria, niin pari kisasta MM-pronssi. Järjettömän hieno juttu. Tosi kiva, tykkään ja sen takia mä nostan Maria Pajalan ja vähän siinä sivussa Anu Kallion toista kertaa. Että hyvää tekemistä. Englannissa toki niin Anuhan voisi nostaa joka viikko, kun sillä on sama yhteistyökumppani kuin meillä, toi Darts-kauppa. Pitää nostaa joka viikko. Ei vaan. Joo, kyllä mun täytyy sanoa, että jos et sä Juholan sisaruksia tuntenut, niin, ja nyt sä sanot, että sä et tiedä yhtään kukaan Pajalan Maria, niin on sulla siinäkin pieni, että naisista ei saisi ikinä sanoa, että sellaisia lajin dinosauruksia, mutta kyllä Mariakin on aika monta vuotta on täällä piireissä pyörinyt ja ihan, kyllä mä sanoisin, että mestistä heittänyt naisten puolella, mutta tällä hetkellä P-korttilainen joo, ja mun mielestä ihan pirun siistiä. Mulle on ihan se ja sama, minkä tasoisia heittäjiä, niin silti toi sun nosto oli täydellinen ja ennen kaikkea niin pidetään tämä Anulla nyt mainintana, vaikka se oli ihan yhtä iso asia se mitali. Mutta niin kuin ajatellaan nyt hittosoiko. MM-pronssia. Kyllä. Monellako Suomesta on MM-pronssia dartsissa otettu kaikki lajit huomioon? Että mä en tiedä. Veikka, ettei kellään. Se on hyvin mahdollista. En ole tutustunut asiaan, mutta aika siisti juttu. Kyllä CV:ssä olisi aika hieno sanoa, että MM-pronssimitalisti. Nyt kun sä olet sanonut, että mä en käytä sanaa dinosaurus, hän on velociraptor, koska hän on tarkka ja pitkäkyntinen tuhoa tekevä darts-nainen, niin... Noniin. Me ollaan saatu joskus, itse asiassa ollaan saatu tämmöinen viesti meidän yhdeltä vakiokuulijalta, että Suomessa pitäisi järjestää joka vuosi Pajala-kuppi koolla, eli Pajala _ kuppi, ja sitten tuplakuppina, koska Pajalan pariskunta on tehnyt niin paljon hyvää suomalaiselle dartsille. Tämmöisen ehdotuksen olen saanut. Joo, ja kyllähän se on totta, että taitaa olla miehensä Tapsan kynästä se, että esimerkiksi Suomi Dartsin ranking ja arvokilpailuista saadaan videostriimiä, että taitaa aika aktiivisesti istua siellä laitteiston takana ja tekee sitä duunia, että kyllä siellä on niinku hommia painettu ja heitetty niitä tikkojakin aika paljon seinään pariskunnan taholta, että mun mielestä toi oli ihan hyvä huomio meidän kuulijalta, että pitäisi olla tämmöinen kuppi. Kyllä, nimenomaan kuppi, ja se pitää olla tuplakuppi, koska pajaloita on tupla määrä. Niin tää oli mun mielestä ihan sairaan hauska. Mun mielestä kiva silloin, kun ihmiset miettii sen analogian valmiiksi.
valmiiksi, että niin halutaan se kokonaisuus siihen, niin se on aina hyvä asia. Mutta sitten mulla on yksi maininta, mutta tämä on niin ihan maininta, koska mä en tiedä niin tästä viimeistä yhtään sen enempää, mutta tuo Playdartsin viikkokisoissa niin hopeaa tällä viikolla kaveri, jonka tasoitus on vain, mutta siis 5-6-3, eli ihan selkeästi B-pelaaja, kerhoton heittäjä ja paiskonut siellä 1,4 tonsikeskiarvolla legei menemään, 18,79 kisan kokonaiskeskiarvo ja hävisi ainoastaan Sami Reijoselle, joka painoi finaalin 6-8 keskarilla, että siisit tuli jo vähän kova kiire, mutta Luka Silvennoinen Itä-Suomessa on ollut kisoissa, en tiedä onko Itä-Suomessa, mutta mielenkiintoinen henkilö, jonka kehitystä jään seuraamaan. Joo, kerhoton pelaaja näyttää olevan tonsit 1,4. Joo, tää oli hyvä maininta. Täytyykin ruveta seurailemaan. Mielenkiintoinen. Ja tosissaan, kun ei ihan huonolle hävinnyt sitä finaalia. Ei missään tapauksessa, että kyllähän toi Sami aika kova jätkä tuolla kisaviivalla on aika monta kertaa saanut pataan ja joskus kerran vahingossa voittanutkin. Mutta ja vielä 2 legiä finaalissa otti 4-2 tappia. No, kyllä tää täytyy pistää nyt seurantaan, kyllä. Kyllä. Hei, edelleen mä haluan rakentavaa palautetta, mä haluan keskusteluvinkkejä, mä haluan kaikki tämmöiset, mistä Tupla Ykkönen voisi puhua, niin otetaan mielellään työalle. Ensi viikolla me puhutaan vain ja ainoastaan BSMistä, ellei sitten ole se perinteinen, että sitten tässä vaiheessa joku esimerkiksi Darts-liitto jatkaa antamistaan. Viime syksyn teema, ei tänä vuonna ei ole tiedossa. Sori, se oli huono vitsi, en tarkoittanut sitä tosissaan. Mutta ensi viikolla puhutaan BSMistä, koska ne on tulilla ja ne on aika iso juttu. Plus sitten vähän vaaleista. Suomalaisessa dartsissa on edessä vaalit. Ja jälleen kerran on se tilanne, että kukaan ei joudu tekemään minkäännäköistä vaalityötä, sillä ehdokkaita on positioihin ihan yhtä paljon kuin positioita auki. Joo, kyllä tämä vuodesta toiseen, kerrasta toiseen tuntuu vähän hassulta, mutta tästähän me keskustellaan ja siis pääteema BSM nyt on siinä mielessäkin ihan loistava, että kisan osallistujat ja sitä seuraavat, niin nehän on meidän pääkohderyhmää, niin luonnollisesti omistamme heille aikaa. Heille täytyy omistaa aikaa ja aika isosti. Tulkaa sunnuntai Nurmijärvelle. Haluan nähdä mahdollisimman monia ihmisiä. Siellä olette kaikki todella rakkaita ja olette kykeneväisiä osallistumaan. Tekin, jotka ette pääse sinne, niin olette tekin silti ihania. Ihmiset on pääosin aina ihania. Suurimmaksi osaksi ainakin. Ihmiset on hyvä. Ihmiset on hyviä. Mennään sillä. Siihen on hyvä päättää. Hei, kiitoksia kaikille ja morjens. Kiitti, moi moi!